Morjes vaan. Pikaisesti tehty vappurunoa. Ja tässä oleva henkilö on kuvitteellinen. Se en ole siis minä. Enkä ainakaan myönnä, vaikka olisinkin. Alkoholi ei tapa yhtään aivosolua. Voiko sitten haistella tolua tai veljen lennokkiliimaa, jos se lisäisi vappukiimaa? Vai olisiko paras juoda viinaa ja alkaa tanssittaa tiinaa? Miksi on oltava sekaisin vappuna? Tuleeko moitteet sitten ehkä sakkolappuna? Stereoissa huono musa, kova ääni, nauratti kun valvoi koko lääni. Tuli annettua naapurillekin kuonoon, se meni raukka huonoon kuntoon. Kuntoon huonoon. Asemalle vei mut miekkataksi, ei käynyt naisten kanssa flaksi. Pois lähti mitään sanomatta naiseni. Ei hälle sopinut minun laiseni. Niin, semmonen. Morjes.